Suomen tie- ja vesirakennusinsinöörikunnan herrat päälliköt ja upseerit. Arvoisat molempia sukupuolia edustavat säätyläiset Leppävirralta ja sen naapurikunnista. Kunnon juhlarahvas. Hänen keisarillisen majesteettinsa edustajan kenraalikuvernööri Menshikovin Suomen keisarillisen senaatin välityksellä antaman määräyksen perusteella on keisarillinen koskenperkausjohtokunta toimeenpannut sille annetun tehtävän kaivaa kanava ja slussit Taipaleen niemen läpi noin puolen penikulman päässä Varkauden Ruukilta Leppävirran pitäjässä. Tarkoituksella ohi mennä niistä luonnonesteistä, jotka liikenne on tähän asti kohdannut Saimaan sekä Kuopion kaupungin yläpuolitse ja ohi johtavien vesiväylien välillä. Antaakseen arvoisan kunnian tälle 150 vuoden takaiselle suurtyölle Suomen hyväksi on Varkauden kaupunki julkipannut yleiseen tietoon saatetun kutsun niille, joille on tullut valmiiksi sopiva tilaisuus ottaa osaa juhlaviettoon tämän muiston arvoisen tilaisuuden hyväksi. Silloin, kuten nytkin, tykinlaukauksen jälkeen tätä tilaisuutta varten varustetut laivat lipuivat puolentoista vuosisadan takaista edeltäjäänsä kuvernööri August Ramseita tuuraava maaherra Kauko Jerppe tervehtää niin säätyläisiä kuin rahvasta. Taipalaisen päivän valmistuminen 150 vuotta sitten ja Ouluksen päivän vuoden kuluttua ja varsin nopeaan portti etelän markkinoille. Alusten koon kasvun vuoksi suhteellisen lyhyeksi oli silloin erittäin siis alamaisesti kolminkertaisella eläköönhuudolla hänen majesteettiaan Suomen suuriruhtinasta, rakastettua keisaria ja keisarinnaa, hänen keisarillista korkeuttaan kruununperillistä, keisariperhettä, Suomen keisarillista senaattia ja kenraalikuvernööriä, joita ilman mekään emme nyt olisi tätä juhlaa viettämässä. Siis kaikki mukaan. Eläköön! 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 Seitsikko jatkaa nyt kansallisella musiikilla soittamalla E. Melartinin Menueton.
suomalaisia on kolmenlaista. On maakansa, on vesikansaa ja on metsäsuomalaisia. Me varkautelaiset olemme etupäässä vesikansaa. Olemme olleet vesikansaa viimeiset 8000 vuotta. Vuonna 1833 pohjoissavolaiset Iivari Väänänen ja Paavali Tiilet, Myllynkivet, Perunat, kaikki piti täällä Varkaudessa mennen tullen purkaa veneestä, vedättää maita pitkin